piiri aina vallitsee. Ilokivi merkitsee minulle ihan helvetin paljon. Täällä on opittu puolet elämästä. 2004 kulttuurivaliokunnan kautta tulin judokkia tekemään ja sitä kautta mä oon oppinut melkein kaikki jutut, mitä mä nykyisen uudessakin teen. 10 vuotta melkein täällä puljus järjestetty kekkereitä ja tulee kyllä ikävä. Toivotaan, että uusi ilokivi on vähintään yhtä hyvä kuin vanha ja pitää ilokiven henkeä yllä. Ilokivessä voi käsittää kaikkea ihan vitun tyhmää. Muualla pitää olla niin skarppia, mutta täällä ei pidä. Ei koskaan. Tää on ihan vitun paska paikka tähän keikkoon ja täällä on ihan kauhea akustiikka, mutta silti hyvä meininki, mikä on itse asiassa hyvä. Onhan tää nyt ihan perseestä. Mä se on siis oikeesti ne vitun kolmiot. Eihän se vitun kolmio siis kolmijalkainen jakkara ihan perseestä. Ei oo mitään järkeä. Varasto, joka on kolmion muotoinen, ei oo järkeä. Ei oo järkeä. Mennään näin. Kaksi paikkaa on, joka itselle tulee mieleen sinne Suomen tällaisista hyvistä julkisista tiloista. Ja toinen on Vakiopaine ja toinen on Ilokivi. Esimerkiksi siinä, miksi on muuttanut Jyväskylään, niin Ilokivellä on siinäkin iso merkitys. Ensimmäisiä paikkoja, missä olen Jyväskylässä käynyt ja tykännyt tästä jo silloin, vaikka en yhtään tajunnut, että tämä on joku ihme tällainen kompleksi. Luulin, että tämä on vaan silloin joku pieni keikkatila, kun oli tuossa yläkerrassa keikalla. Merkitsee paljon ja se tieto siitä, että tulee peruskorjaus ja että on mahdollista, että kustaan koko homma ja kaikkea, niin se oli järkyttävää. Ja nyt kun vaikuttaa sitä asiaa, että menee varmaan ihan hyvin, niin tämä haikeus on helpompaa, koska nyt on niinku turvallista siirtää tämä tila puistoihin ja siirtyä sitten ehkä uudelleen. Näyttää siltä, että Ilokivin rakennuksena kyllä sinne pitää mahdollisuudet niihin asioihin, mitä täällä on tehty nytte ja vuosien varrella. Enemmän kyse sitten koko tällaisesta opiskelijakulttuurista ja sellaisesta, että mitä täällä tulee tapahtuu. Että enemmän kuin näistä tiloista, niin miettii se, että katsi ylläpitää tämän taukovuoden aikana myös sitä, että on jotakin mitä tuoda takaisin. Ilokivi on Suomen paras stand-up-klubi. Se, että jos me nyt tämän remontin myötä menetetään rakenteellisesti toi Black Boxi, niin me menetetään aika iso osa meidän kulttuurihistoriaa, koska muualta Suomesta ei löydy tällaista paikkaa. Sä et saa 350 ihmistä muualle silleen, että se tunnelma olisi yhtä intiimi kuin mitä täällä on. Joten, en tiedä, miettikää sitä heti. Ilokivi oli mulle niin kun semmonen paikka, johon mä halusin, jäädä, mut siis lähinnä siis se, mitä Samppa ja Juuso on tehnyt, on se, että ne on niinku, vähän niinku duunannut nuorisoprojekti, joka on onnistunut äärettömän hyvin. Täällä on hirveä kasa nuoria tyyppejä, rakentanut jotain tosi hienoa yhdessä. Erilaisia klubeja, eri kulttuuriaktiviteetteja. Jengi on ollut hurja tämän paikan kautta. Täällä on valtava merkitys meille. No mitä Ilokivi merkitsee mulle? No Ilokivi on ollut mulle semmonen tie, tapa toteuttaa itseä ravintola-alalla ja ollaan hyvin ennakkoluulottomasti myöskin käytetty sitä hyväkseen sitä mahdollisuutta, että tämä on meidän oma baari. Täällä on tehty asioita sillä tavalla, mitä ei muut halua tai jostain syystä voi tehdä muissa baareissa. Että sitä on tehty aika ronskilla otteella semmoista. Annettu palaa, jos on keksitty jotain paskoja ideoita, ne on toteutettu. Tai pyritty ainakin toteuttamaan. Ilokivi on ollut mun elämässä 6,5 vuotta. About. Aika, se on syönyt kuitenkin nämä viimeiset 4 vuotta koko elämän kyllä. Että silleen merkkaa paljon. Mä en osaa sanoa, että tässä Ilokivi on niin, se on niin paljon ja kaikkea, että ei sitä voi oikein sanoa mitään yhtä ja lyhyttä vastausta, että mitä se on.
se on kaikkea. Siinä on paljon pientä ja paljon yksittäisiä typeriä juttuja. Mä odotan uudelta ilokiveltä, että sit tulee ilokivi 2.0. Se on Black Box 2.0. Se tehdään ennen entistä isommin, paremmin, ammattimaisemmin sitä, mitä, niin kuin, mitä tää nyt on, niin siitä tulee vaan parempaa, mitä se nyt on. Sitä mä odotan siltä. No kyllähän se on niin kuin ollut osa ensi opiskeluelämää ja sitten myöskin niin kuin työelämää sitten sen jälkeen. Että 10 vuotta Jyväskylässä asunut, 10 vuotta täällä pyörinyt ensi keikkajärjestäjänä ja sitten sen jälkeen töissä 8.5 vuotta. Että no kyllähän tämä niin kuin yksi ikoninen kulttuuripaikka on ja niin kuin ollut olemassa niin mielettömän kauan, että kyllähän tällä on hyvin hyvin pitkät perinteet ja varmasti niin kuin osa tätä kaupunkia. Jos ajatellaan niin kuin kokonaisuutena rakennusta, niin haluaisin, että tämä palaa niin kuin juurilleen olemaan oikea ylioppilastalo sillä tavalla, että täällä käydään muutakin kuin keikoilla ja syömässä, että tämä on niinku semmoinen, tulee takaisin semmoiseksi opiskelijoiden kohtaamispaikaksi, on se sitten mikä agenda tahansa, minkä takia täällä ollaan milloinkin. Mutta haikeetahan tämä tietyllä tavalla on, koska täällä niin paljon viettänyt aikaa ja tullut pyörittyä, että talo joka kolkkaa aika lailla tutuksi tullut, mutta toisaalta myöskin innokkaasti niin kuin odottaa sitä, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Ei varmasti mitään pahaa. Minun tarinani Ilokiven suhteen alkoi vuonna 68 ehkä. Silloin läksin yliopisto-opiskelutielle ja Ilokivi oli Jyväskylän ainoa tämmöinen nuoriso rock'n'roll paikka tai missä oli yleensä tapahtumia ja muuta. Ja niin sanoikin leikkisesti aina ihmisille, että 60-luvun lopusta ja 70-luvun alusta niin minä kannoin kaikki rahani tänne Ilokiveen ja sitten vuonna 2000, kun koitti toinen aika ja oli ollut 30 vuotta ravintola-alalla töissä. Pääsin neuvottelemaan ravintolan pidosta ravintola Ilokivessä ja sen jälkeen rupesin keräämään niitä samoja 60-luvun lopussa menettämien rahoja takaisin tätä Ilokivestä. Ja kohtuullisella menestyksellä kyllä. Sillä tavalla, että se oli niin kuin mun alkukosketus tähän ravintola Ilokiveen. Mekin täällä kulettiin silloin, kun riiattiin, niin oltiin aika paljon bileissä. Ja, et hirveän tärkeä paikka oli silloin nuorena, että eihän täällä Jyväskylässä ollut niin paljon tarjontaa. Niin Ilokive oli semmoinen erityisen merkityksellinen paikka. Sitten jos ikinä arvannut, kun mäkin kouluaikaan tässä nimenomaisessa tilassa, missä nyt on ravintola, niin kävin keilaamassa, kun siinähän se keilahalli oli. Että tämä talo on elänyt ennenkin muutoksia ja nythän taas tulee sitten suuria muutoksia. Et sittenhän tämä meni tosi hyvin, kun täällä alettiin tämä työnteko, että tämä on ollut ihan mahtava olla täällä töissä. Siis tämä on ollut niin hieno homma, kun ollaan saatu olla nuorten kanssa ja tämä on ollut niin ihana työ sillä lailla, että kun ei tarvinnut joka päivä olla. Kyllä me viihdyttiin ja nähtiin tämä Suomen stand-upin nousu, mutta mähän on ihan niin kuin stand-upin kehto lähes. Kaikki nämä esiintyjät tykkää hirveästi tulla tänne Ilokiveen keikalle ja seisomaan paikalle ja tee mulle terveisiä. se oli hieno aikaa kanssa. Ja sitten pojat tosiaan, niin nämä meidän pojat, niin ne on jatkanut tässä ja me ollaan niistä hirveän ylpeitä, kun niillä on mennyt niin hyvin. Sitten meillä oli myöskin nämä väittelyillat, jotka oli ihan huimia. Tämä Vahvasen Pekka, joka niitä järjesteli. Täällä oli Isä Mitro ja Heinäluomaa ja Jäätteenmäkeä ja Jone Nikulaa. Ja siis hirvittävä määrä merkittäviä suomalaisen yhteiskunnan näkyviä hahmoja. Ja itse jouduin sitten, tietysti niin kun täällä piti tehdä kaikenlaisia töitä, niin muun muassa äänimieheksi jouduin aina näihin väittelyiltoihin. Niin, mutta ei meinannut puikot pysyä käsissä, kun kyynelit valu silmistä, kun se nauratti muakin niin hirveästi. Juha Mieto väitteli aiheesta, että onko sauna puhdas nainen parempi vai hyvin meikattu. Se oli tämä joku Fingruus
tai joku, se aito lehti tai joku, no kuitenkin joku missi, kuitenkin siinä, niin se oli, ne väitteli siitä aiheesta, niin kun Juha miettii, että kyllä se sauna puhras nainen, niin on se sentään jotakin, että eihän nämä maalatut ja meikatut ja lateksilla värjätyt ole mitään. Niin sitten yrittää säätää vielä ääntä, kun ihmiset, jotka ei ole tottuneita mikrofoniin puhumaan, niin mikrofoni on välillä kaukana ja välillä lähellä, niin piti koko ajan tästä hanaa liikuttaa siinä, että se kuuluu, niin en nähnyt kunnolla hanaakaan, kun nauratti niitä ilmeisesti. Mutta muun muassa näitä, mutta että se oli niin todella antoisaa, kun oli, ei ollut pelkästään punk-rockia. Mutta opittiin tuntemaan myöskin punk. Ymmärrettiin esimerkiksi tämä Pertti Kurikan homma, niin kuin arvaa meidän ikäiset, kuka muu kannatti. Niin. Me oltiin ihan, jes! Ja sekin oli meille keikalla. Niin, ne oli meille keikalla. Niin. Me on eletty tämä ravintolaan niin kuin, muutos. Tämä on vaikka te olevinaan on tiukkaa, niin kuin, että kun ei saa mennä kaljon kanssa ulos. Mutta kun ennen vanhaan ei saanut myydä, jos ei ollut baari jakkara, jos sä seisot sen tiskillä, niin sulle ei myyty, kun sulla piti olla istumapaikka. Sitten jos sä halusit siirtyä pöytään hetken päästä sen, niin et sä voinut sen lasin kanssa mennä, vaan hovimestari tuli ja vei sen lasin, tai tarjoilija vei sen lasin. Ja jos sulla oli paikka pöydässä, sä istut siinä koko illan, kun sulla ei tarjoltu muualle, ja niin se kuule, näissä olisi juttuja. Mä sanoisin näin, ainakin itse, mitä mulla on nyt tämä 11 vuoden kokemus, mitä me oltiin tässä näin. Niin mä edelleenkin sanoisin, että kyllä Ilokiven yksi vahvuus on se, että tämä on monipuolinen. Että täällä on monenlaista, siis monenlaista musiikkia, ei ole pelkästään punkrockia, vaan on myöskin viihdyttävää, voi olla hanurimusiikkia. Ja tämä teatterikin tukee tätä Ilokiven toimintaa jollakin lailla ja niitä voi yhdistääkin. Mutta kyllähän se tietysti, tämähän on niinku rockipaarihan tämä on ollut koko ajan, mutta rockia on hirvettävän monenlaista. Ja joku Jyrokki esimerkiksi, joka on jo niin kuin legenda koko Suomen maassa, niin mä ainakin hirvittävästi toivon, että se jatkuisi. Koska se on niin kuin semmoinen legendaarinen juttu, että sillä on jo semmoinen maine, että vain niin kuin Ruisrockissa kävin aikoinaan itse 70-luvun alussa muutaman kerran siellä, niin, ja se elää edelleenkin jollakin tavalla. Niin, että perinteitä kyllä kannattaa säilyttää ja ylläpitää. Ja kun tämä paikka, eihän ihmiset tule välttämättä edes Jyrokkiin, niin kun tässä juttelin 11 vuotta ihmisten kanssa, jotka tuli sinne, niin se musiikkihan oli sitten jo lopulla niin kuin toissijainen juttu, vaan sitä samat ihmiset tulivat ja tapasivat toisiansa. Et sen takia näitä perinteitä kyllä kannattaisi yrittää ylläpitää. Että ihmiset tulee niin kuin toisten ihmisten takia, eikä pelkästään sen musiikinkaan takia. Sitten tämä Ilokiven talo, tämä on niin hieno sillä lailla, kun tässä on tämä paisuntatila on niin valtava, että kun avataan tuo yläkerta ja sitten vielä terassi sieltä niin kuin keväällä. Niin kuin näin. Niin minkä ravintolaan sä pystyt niin kuin laajentamaan yhtäkkiä näin hirveeseen silleen käyttöön, että tosi paljon mahtuu ihmisiä. Että tämä on niin kuin ainutlaatuisen tärkeä säilyttää tämä sellaisessa käytössä tätä taloa, koska tämä on nuorten talo ja nuorten pitää saada käyttää tätä. Kiitos Ilokivi, olet antanut meille tosi paljon. Ilokivi ei sammaloidu.